Morjesta, morjesta. Se olisi komea auringonpaiste tuolla sitten. Ja joo, mä lähdin nyt sitten sinne kahville ja sellaista siellä on se komea auringonpaiste. Olisi siellä sitten, aurinko paistelee sieltä komeasti ja mä lähdin sinne kahville nyt sitten. Laitetaan tosta hanskat käteen, niin ei tuu kylmä, vaikka täällä mitään kylmä muutenkaan on, niin oo kylmä, niin tää nyt kamera vähän heiluu tässä, kun mä laitan nyt hanskoja aikaisemmin käsille, niin venatkaa, kun mä en saa teitä, hitto, kun mä en saa teitä nyt tätä kameraa oikein mihinkään laitettua, niin venatkaa te siinä nyt, kun mä saan noi hanskat käsille, niin venatkaa, päästään matkaa jatkamaan. Ei meinaa hanskat totella. Hanskat ei meinaa totella nyt. Jostain syystä hanskat ei totteele. Venatkaa nyt, kun hanskat ei tottele. Perhana näin tottele. Mutta joo. Mennään tästä sitten kohta. Näin. Noni. Nyt sitten jatketaan matkaa, kun mä saan ne hanskat vaan paremmin käsiin, niin voidaan jatkaa tätä matkaa tässä sitten, kun toi aurinko tuolta niin kuin sanottuna niin kuin paistaa mukavasti ja katsotaan minkälainen, miten toi ääni ottaa tähän kameraan nyt, kun tuulee, jonkun verran tuulee, niin tuleeko kuinka kauheita tuulenpörinää tälle videolle, mutta mä jatkan matkaa, niin katsotaan lisää kohta. Joo, aika hyvin huomasin tuossa, että kosketusnäyttö toimii näiden hanskojen kanssa sitten toi kosketusnäyttö, ja täällä pitää aika sukkelaan mennä tässä, kun kahville sitten menossa, niin mitä se kello näyttää? Se on 11:07, mutta ei tässä ihan vielä kiire oo. Kiire oo, kun reippaasti kävelee, mutta liukasta täällä ainakin on. Se pitää muistaa, että liukasta on. Tää on ihan liukkaat nää tiet täällä nyt, kun on se 4 astetta lämmintä, niin piruna on sitten liukkaat nää tiet tässä. Että ei voi muuta sanoa kuin liukastelemisiin täältä sitten, ja jalat sutii siihen malliin niinku tyhjyyttä. Jalat niinku sutii tyhjää, kun täällä yrittää mennä sipsukkaasti. Tai niinku niin paljon kuin jaloista pääsee, niin mä oon kautta, kun on luikasta, niin sanottuna liukasta. Että pitää mennä kieli keskellä suuta, kun täällä kävelee. Mutta joo. Ei siitä sen enempää, että täällä mennään ja katsellaan auringollisia juttuja. Olisi voinut ehkä arskat heittää silmille, mutta en nyt heittänyt aurinkolasia silmille. Mutta joo, sellaista. Tässä mennään kovaa vauhtia eteenpäin. Mutta joo, ei muuta kuin oikee railakasta luikastelua vaan kaikille ja katsellaan taas, mikä on tämän päivän tilanne sitten tänään, niin ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Katsellaan taas ja näkyillään taas. Joo, mä pistän pillit pussi, että mä luikastele tämän kameran kanssa täällä, kun tää on ihan tässä menee, hitto tää on luikassa, pitää mennä kieli keskellä suuta tässä, kun nyt mennään sitten, että mut joo, nyt pillipussiin, ettei kamerat mene rikki, kun täällä luikastellaan nyt hetken, niin näin se menee, näihin kuviin ja tunnelmiin. Joo, oli mulla tossa asiaakin nytten, että mä ajattelin, että mä olisin tänään ehkä tehnyt sapuskaa
tossa mulla olisi vielä, mun pitäisi tehdä tän ruokaa. Mä ajattelin, että mä teen sen sitten ihan rauhassa huomenna ruuan. Että mä en tee sitä nyt. Niin mä ajattelin, että mä en tee sitä ruokaa nyt sitten. Nyt sitten tossa joku lenkkeilijä tossa edessä käänti päätä, kun mä huudan täällä kuin mikäkin. Niin mä tarkoitin sitä, että en tee sitä ruokaa tänään. Mun piti tänään, että mä olisin kokannut tänään riisikanarisottoa. Mut mulla on siellä odottamassa kanan hunaja marinoitu kana, siihen sieniä, sipulia, hernemaissika, paprika, pussi, kaksi vaikka sellaista tai yksi riittää. Ja siihen sitten mausteet ja sitten sitä riisiä, niin semmoisen hyvän riisisekoituksen. Ajattelin, että mä olisin tänään sen valmistanut, mutta taidan sen ihan huomenna tuossa tiistaina sitten tehdä sen ihan rauhassa. Voisin väsätä sen ruoan, ajattelin, jos mä tuossa tiistaina sen huomenna väsäilisin ihan rauhassa sitä ruokaa, niin en tänään väsäilekään. Joo, on mä pari leipää tuossa syödyn, mutta ei se haittaa, niin jos tänään söis jotain pientä vaan ja huomenna väsäis sapuskaa, niin se menis ihan sillain se hyvin, se menis sitten siinä, kun mennään tästä, kun päästään, niin tästä päästään ohi, on täällä vähän liukkaampaa nytten, niin katsotaan tästä, kun mut onneksi ne on hiekottanut tän, niin sellaista. Mutta joo, nyt tästä luikahdetaan tästä niin, että ei wow, vaan kautta kun saa mennä kieli keskellä suuta täällä on liukasta. Joo, kyllä se näin menee, mut joo, ei muuta kuin tsemppiä kaikille. Joo, katsotaan miten tää päivä tästä muuten menee, tää maanantai. Katsotaan minkälainen maanantai iltapäivä tai mikä sitten saadaan tästä, kun kipasen tästä sitten liikkeelle. Joo, ei muuta kuin oikein mukavaa maanantai-päivää vaan kaikille ja aurinko se paistaa tuolta sitten, niin mut joo, mä lähden tästä liikkeelle eteen, jatkan tästä matkaa, niin katsellaan ja näkyillä, ei muuta kuin oikein mukavaa maanantai-päivää kaikille, tai iltaa tai mitä nyt ikinä kello on, kun videon katselet, niin kello on ihan, voi olla mitä tahansa, kun tämän videon katselet tai tällaista näin, niin ei muuta kuin iltaa, päivää, ihan mitä vaan. Mut joo, nyt pillit pussiin ja menoksi näihin kuviin ja tunnelmiin. Joo, tässä sitä nyt ollaan, tässä Lempäälän kirkon luona. Kirkko on tuossa meikäsen takana ja tässä nyt ollaan tässä kirkkoparkilla. Kirkkoparkissa ollaan hetki ja kohta lähdetään tästä sitten kahville. Ja hitto kun täällä tuulee jonkun verran. Jonkunlainen tuuli täällä käy. Aurinko paistaa ja tästä päivästä tullut ihan mahtava 4 astetta. Oliko täällä nyt 4 astetta lämmintä olisi nytten ja sellaista. Joo, ei täällä kauheasti, ei ole, muuten olisi ihan jees, toi tuuli vähän velottaa, että kun on näin kylmä tuuli, niin se vähän velottaa toi tuuli, että nyt kun tuulee, niin päästään testaamaan näin tuulisella ilmalla tätä videokameran ja tämän rodeomikin toimintaa, että kun mulla on rodeomikki kiinni tässä karvaturrilla tuolla niin kuin tuulisuojalla, niin kuinka se tuuli ottaa tähän kameraan nyt, kun täällä oikeasti tuulee, niin katsotaan kuinka se tuuli tähän mikkiin tarttuu sitten. Kun mikki meillä on tossa, meidän mikki näkyy tossa. Siinä on mikki. Ja se on johto kiinni tässä kamerassa, mikki kiinni, niin katsotaan miten se tuuli ottaa tähän kameraan sitten tuohon mikkiin sitten ja sellaista. Joo, tällaiselta näyttää tässä nytten ja kohta kahville ja sellaista. Mutta joo, tämmöistä tällä kertaa täällä. Tässä sitten.
katsellaan taas, miten tästä edetään sitten täällä niin. Miltä täältä sitten näyttää nyt täällä, kun tuulee. Voin sanoa, että nyt huipulla tuulee. Voin sanoa, että nyt tuulee sitten. Kun zoomataan esimerkiksi vaikka tohon noin, niin sit voi katsoa, että tuulee. Mut joo, mä jatkan tästä, niin katsellaan hetken päästä. Katsellaan sitten taas myöhemmin lisää. Ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelemiin.